Jeesus sanoo olevansa hiljainen ja nöyrää. Jeesus panee kunnolla ranttaliksi temppelissään. Tämä on ristiriita. Hiljaisen ja nöyrän määritelmässä on varmaan jotain vikaa, jos tällainen henkilö ei voi vihastua vääryydestä. Jeesuksen ajan sanakirjassa nöyrä on sellainen henkilö, joka ei kuvittele itsestään rahtuakaan enempää tai vähempää kuin hän todellisuudessa on. Hiljainen ja nöyrä henkilö hoitaa oman tehtävänsä omalla paikallaan, eikä hänen tarvitse kilpailla toisten kanssa. Nöyrä ei merkitse samaa kuin nöyristelijä, joka teeskentelee olevansa mahdollisimman mitätön saadakseen muilta sääliä ja huomiota. Aidosti nöyrä henkilö, joka on Israelin Messias ja tietää sen, eikä kuvittele itsestään enempää eikä vähempää, voi taatusti tarttua toimeen ja myllätä temppelin, joka on joutunut Jumalan tuomion alaiseksi.